Peetu tuli mulle 2022 syksyllä ja se oli silloin 4 kuukauden ikäinen. Eli nyt siis reilu vuosi jälkeenpäin 1,5-vuotias. Ja Peetu oli heti alussa, kun se tuli meille kotiin, niin tosi vahvasti leimautunut muhun. Että sen junamatkan, kun me matkustettiin kotiin, niin Peetu nukkui mun sylissä ihan koko ajan. Ja se seurasi mua sitten kotona ihan joka paikkaan. Me asuttiin siihen aikaan mun äidillä. Ja äidillä on 2 isoa koiraa, joiden kanssa Peetu tuli heti alkuun tosi hyvin juttuun. Toinen niistä koirista oli pikkasen epäluuloinen Peetua kohtaan. Ja siinä kesti ehkä pikkasen aikaa, että ne tottu toisiinsa enimmäkseen tämän äitin koiran puolelta, mutta nykyään he on ihan parhaita kavereita. Äitillä on myös kissoja ja mulla on 2 papukaijaa ja niiden kanssa Peetu tuli tosi hyvin toimeen heti alusta alkaen ja edelleen on ihan tosi hyvää pataa. Lisäksi meillä on hevosia ja Peetu tykkää ihan hirveästi hevosista. Se tykkää niistä ehkä enemmän kuin yleisesti ottaen toisista koirista. Että jotenkin se vaan osaa lukea hevosta tosi hyvin. Ja hevoset tykkää Peetusta. Peetun kanssa oli alusta alkaen jotenkin tosi mutkatonta ja ihanaa se yhteiselo. Ja mä olin tietenkin aivan onneni kukkuloilla, kun mä sain Peetun. Peetu oli niin kuin kaikkea, mitä mä olin ikinä toivonut koirasta. Ja on edelleen. Itse asiassa se oli paljon enemmän. Mä en ollut ikinä uskonut, että semmoista koiraa voisi olla. Aluksi se oli tietysti tosi ujo ja enimmäkseen, tai niin kuin meidän suurimmat ongelmat liittyi siihen, että se oli vähän arka esimerkiksi ulkoilussa. Se ei olisi halunnut poistua pihalta, koska se ei ollut käynyt ulkona juuri ollenkaan, eikä se ollut näin kylmässä ilmastossa tietenkään aiemmin elänyt. Mutta onneksi mulla oli äidin koirat apuna ja ne tosi nopeasti rohkaisi Peetua. Ja me alettiin lenkkeilemään pikkuhiljaa. Peetu väsyi aluksi tosi nopeasti. Me käytiin ihan vaan korttelikiertämässä ja sitten se oli jo tosi väsynyt siitä. Mutta toki se oli pentukoira ja se ei haitanut mitään. Ja nykyään kun Peetu on jo vähän vanhempi, niin me käydään ihan monen tunnin lenkkejä ja Peetu rakastaa lenkkeilyä. Se on tosi aktiivinen koira, mutta se kuitenkin osaa rauhoittua sisälle. Et se on sillä tavalla aivan tosi ihana koira, että se ei ole ikinä hajottanut mitään kotona. Eikä ole muutenkaan semmoinen, että se ei rauhoittuisi sisätiloissa. Se on aika hiljainen. Se kyllä saattaa esimerkiksi vinkua, kun mä teen sille ruokaa, jos mä oon liian hidas. Tai jos se ei vaikka pääse syliin, niin silloinkin se saattaa vähän vinkua, mutta se ei oikeastaan hauku. Ja se on tosi hyvä syömään ollut ihan alusta alkaen. Että aika ahne, mutta ei kuitenkaan semmoinen, että ahmis. Ja sillä ei ole ikinä ollut minkäänlaista resurssiaggressiivisuutta, eli se ei ole ikinä puolustanut ruokaansa tai lelujansa tai muuta. Eikä muutenkaan ole ollut minkäänlaista aggressiivisuutta toisia ihmisiä tai eläimiä tai mua kohtaan. Se on aina ollut enemmän semmoinen ujo, että se pidättäytyy ja vetäytyy, jos se kokee tilanteen uhkaavaksi. Ja se on kyllä tosi hyvä juttu. Peetu on aina tykännyt matkustaa ja se nukkuukin autossa tosi sikeästi, vaikka monta tuntia. Jos me ollaan lähdetty reissuun, niin sillä ei ole siellä mitään ongelmaa nukkua omassa häkissään. Peetu on nykyään täysin sisäsiisti ja sillä ei tule vahinkojakaan sisälle. Sen sisäsiisteyskouluttaminen kesti noin 8 kuukautta ehkä, että se oli ihan täysin sisäsiisti. Mutta jo aiemmin niin se oli semmoinen, että se teki vaan vahinkoja aina silloin tällöin. Eli aika helppoa oli kyllä opettaa se, vaikka tulikin siinä se talvi, niin mä pelkäsin, että se ottaisi hirveästi takapakkia, mutta se ei oikeastaan ottanut ollenkaan. Että se tykkäsi ja tykkää edelleen lumesta. Kaikki hoitotoimenpiteet Peetun kanssa kyllä sujuu ihan hyvin, mutta se ei erityisesti pidä niistä. Se ei tykkää pukemisesta, mutta ei se sitä mitenkään vastustele. Kynsileikkaus mä oon sen ulkoistanut ammattilaiselle
koirahoitolassa ihan sen takia, että se on mulle itselleni ressaavaa ja mä koen, että se on semmoinen asia, mistä mä mieluummin maksan ulkopuoliselle, kuin alan sitä väkisin itse tekemään, koska mulla kestää siinä aina tosi kauan aikaa ja Peetu vähän hermostuu siitä, että mä en saa sitä hommaa tehtyä ripeästi. Peetu ei oikeastaan ole kauhean innokas uimari, mutta viime kesänä, kun me käytiin aika paljon järvellä, niin muutaman kerran se innostui uimaan, mutta kyllä se enemmän tykkää ihan kuivalla maalla pysytellä. Ja mitäs muuta mä sanoisin Peetusta? Peetun hihnäkäytös on aina ollut tosi hyvää. Se ei ole ikinä vetänyt hihnassa. Se ei hauku toisille koirille eikä remmirähjää. Ja ohitukset toisten koirien kanssa on tosi helppoja. Mutta onhan se tosi aktiivinen koira. Että jos se ei pääse tarpeeksi pitkille lenkeille joka päivä ja pääse viikoittain juoksee irti, niin kyllä se sitten huomaa siinä, että sitten saattaa olla vähän semmoinen hyperaktiivinen ja hyppiä ja pomppia hihnan päässä. Mutta niin kauan kun se saa tarpeeksi liikuntaa, niin se on tosi kiltti ja helppo lenkittää. Ja kaiken kaikkiaan Peetu on kyllä hirveän helppo koira, semmoinen, että kaikki, jotka sen tapaa, niin tykkää siitä. Se on tosi suloinen ja se on tosi rauhallinen, mutta kuitenkin aktiivinen ja innostuu kaikesta ja semmoinen jotenkin tosi suloinen koira. Hirveän leikkisä ja aivan älyttömän läheisyyden kipeä. Se haluaisi aina olla sylissä ja se on tosi uskollinen mulle. Että seuraa mua ihan hamaan tappiin asti ja mielellään olisi ihan koko ajan mun kanssa. Mikä onkin semmoinen asia, mitä me harjoitellaan, että se olisi välillä myös vähän itsenäisempi, mutta nopeana oppijana se on aika nopsaa nyt hoksannut sen, että se pystyy myös yksin olemaan ihan rauhassa. Sen ei tarvitse olla aina mun kanssa.